Olen Sipisen Anna-Liisa ja 46-vuotias ja tulen tuolta Pieksämäen vapaaseurakunnasta. Ja olen tullut uskoon 93 vuonna. Ja Pieksämäen vapiksella siellä oli Pertsa Hannula pitämässä kokoussarjaa. Kun mä muistelen tässä sitä tilannetta, niin mun sisko oli tullut uskoon ennen minua. Ja hän pyysi sitten minua ja sitten mun miestä tulla hakemaan sieltä seurakunnan kokouksesta sitten hänet. Mä olin tavallaan jo pientä lapsen uskoa kuitenkin, että olin käynyt seurakunnassa ja olin käynyt sille pyhäkoulussa, mutta mä en ole tehnyt vielä henkilökohtaista ratkaisua. Ja sitten siinä jotenkin, kun se kokoustilanne oli loppumassa ja siskoa piti hakea, niin sitten Hannulan Pertsa huutaa sieltä, kun me ollaan eteisessä mun miehen kanssa, että hei te siellä, tulkaa tänne kokoustilaan. Ja mä sitten en siinä hirveästi epäröinyt, että mulla oli tavallaan kutsu, Jumalan kutsu päällä, että mä halusin tehdä niin kuin ratkaisun. Ja mun mies sitten lähti seuraamaan mua perässä. Ja me mentiin sinne alttarille. Ja Hannulan Pertsa sitten alkoi heti rukoilemaan ja se kysyi, että halutaanko me antaa elämä Jeesukselle, niin mä siinä tilanteessa totta kai mä sanoin, että kyllä haluan, että mä olin niin kuin ihan valmis ja sitten jättäytymään Herralle ja samoin teki mun mies siinä vieressä. Ja silloin 93 syksyllä, se oli lokakuuta, niin me sitten jättäydyttiin Herralle ja sitten se matka alkoi siitä Jeesuksen kanssa ja ei se helppo tie ollut, että meille syntyi, me oltiin niin kuin naimisissa silloin ja meille syntyi lapsia ja sitten tuli työkuviot ja kaikki, ja sitten vähän jäi se seurakuntaelämä. Ja mulla oli villipoika, hänellä ADHD, niin ei se siellä seurakunnan kokouksissa oikein, siitä ei tullut mitään, että se sitten tahto rientää sitten aina siitä, kun pääsi istumaan, niin jonnekin aina. Ja mä jotenkin kyllästyin siihen, ja mä olin tosi väsynyt, ja mä sitten jotenkin se seurakuntaelämä jäi, ja niin se jäi mun mieheltäkin. Ja siinä sitten kävi sillä tavalla, että 2010 mä sitten ihan menin maailmaan takaisin ja alkoi kiinnostaa alkoholia ja tupakka ja työ tavallaan kavereiden kautta semmoisessa pikkujoulutilanteessa mä sitten lankesin. Ja jotenkin mulla jäi sitten se maailman niin kuin elämään ja mä niin kuin jotenkin olin kääntänyt Herralle selän siinä vaiheessa. Tapahtui, että mun poika sairastui diabetekseen ja tuli semmoista katkeruutta elämään ja jotenkin Jumala ei enää kiinnostanut, ei raamatun lukeminen, ei rukous, ei seurakuntaelämä ja sitä kesti semmoinen 5 vuotta. Ja 2015 sitten mun siskon tyttö meni meidän seurakunnassa kasteelle. Ja sitten siinä tilanteessa mä halusin hirveästi meidän seurakuntaan mennä, mutta mulla oli hirveän semmoinen niin kuin olo, että semmoinen syyllinen olo, että mä en uskalla tuonne seurakuntaan mennä, että mä oon niin syntinen ihminen, että ne ihmiset katsoo mua kuitenkin kieroon, että mitä se tuokin täällä tekee ja yrittää. Mutta joka tapauksessa mä menin sen siskon tytön takia sinne meidän seurakuntaan ja hänen kastetta katsomaan. Ja siellä jotenkin mä niin kuin tavallaan havahduin siihen, että mä haluan tulla seurakuntaan takaisin. Ja Jumala veti niin kuin puoleensa ja sitten mä uudistuin. Tavallaan kotona tehtiin sit mun miehen kanssa. Hän teki siellä makuuhuoneessa sen oman ratkaisun ja mä tein sitten ulkona. Mä kävin ulkona katsomassa tähtitaivasta, niin mä sanoin Jeesukselle, että mä haluan tulla sun luokse takaisin, että hän on mun synnit anteeksi. Ja siitä lähti mun uudistumisen tie. Ja se oli hyvin voimakas kokemus, koska siinä niin kuin tapahtui se, että mä niin kuin halusin jotenkin kokonaan erottautua Herralle. Että tavallaan mä halusin jättää sen syntielämän taakse. En halunnut polttaa tupakkaa, en alkoholia käyttää. Mä halusin niin kuin tehdä täyttä totta elämässäni. Et se oli mulle niin kuin tosi tärkeä kokemus ja jotenkin sellainen niin kuin herätys, että näin se on. Ja sitä edelsi semmoinen jakso, että mun poika löytyi sitten omasta huoneestaan niin kuin, tällaisessa tilassa, että hän oli niin kuin, sokerit oli laskenut niin alas, niin hän oli tajuttomana ja se oli semmoista kaaosta silloin meidän kotona, että mä huusin Jumalan puoleen, että Herra elä, ota mun rakasta poikaani. Ja tämä mun pieni poika tavallaan, joka,
joka sairastui siihen diabetekseen, niin hän oli tavallaan sitten meidän perheessä se, joka toi meidät takaisin Jeesuksen luokse. Ja mä joskus silloin muistelen, kun me oltiin uskossa ja Eetu syntyi, niin me mun puolison kanssa sitten Eetu annettiin niin kuin Herralle. Se oli jouluaika ja kun Eetu syntyi, niin sitten me mentiin siihen kuusen juurelle ja me laskettiin se lapsi siihen meidän käsivarsille ja me sanottiin Herralle, että tämä lapsi on sitten sinun, että käytä sinä tätä lasta. Ja mä oon jotenkin kokenut sen niin, että se meidän pieni rakas lapsi oli se, joka meidät saattoi takaisin Jumalan luokse. Ja mä oon siitä tänä päivänä niin jotenkin niin onnellinen ja jotenkin siitä Jumalan rakkaudesta ja huolenpidosta, että hän niin paljon meitä rakasti, että hän veti meidät puolensa. Ja vaikka se joskus vetää meidät lapsen sairastumisen kautta tai jonkun tämmöisen tragedian kautta, niin tavallaan niin kuin silloin niin kuin ymmärtää sen, että tässä on nyt jotain muuta pelissä. Että tässä on niin kuin Jumalan suunnitelmat. Jumala on suunnitellut jokaisen meidän elämään jotakin. Ja hän on suunnitellut sen ja hän on nähnyt sen, ja kun mä synnyin. Ja mulla oli silloin jotenkin, kun mä uudistuin, niin mulla oli hirveästi pelkotiloja. Ja ne pelkotilat oli semmosia, että mä niin kuin pelkäsin ihmisten edessä todistaa ja jotenkin pelkäsin olla esillä. Ja Jumala jotenkin saanut niitä korjata, niitä pelkotiloja ja sitten sitä ihmispelkoa, että pelätään ihmisiä, ettei uskalleta ehkä todistaa tai kertoa Jeesuksesta. Niin tässä 5 vuoden aikana on tapahtunut niin kuin paljon asioita, mitä niin kuin Jumala on korjannut minussa. Mitä silloin joskus vihollinen minussa niin kuin laittoi rikki, niin Jumala on saanut korjata ihmeellisesti. Ja siitä mä oon niin kuin sitten kiitollinen ollut. Ja mun elämä on silleen ollut sellaista vähän Joosefin tarinaa, että mä synnyin semmoiseen perheeseen, jossa oli niin kuin 2 lasta ja mun äiti ja isä ei välttämättä olisi halunnut, että me synnytään. Ja mä sain kuulla sen, kun mä olin 18 ja se rikkoi mun elämää tosi paljon. Ja jotenkin se arvottomuuden tunne ja se, että miksi mä synnyin tähän maailmaan. Mutta tänään mä saan niin kuin tietää, että Jeesuksella on minulle ja mun veljelle ja kaikille meille suunnitelma. Ja se suunnitelma on se, että me kerran päästä sinne taivaan kotiin perille. Ja meille jokaiselle on oma tehtävä viedä tätä evankeliumia eteenpäin. Ja mä uskon, että mullekin on annettu siitä pieni murunen, että mä voin viedä tätä evankeliumia eteenpäin niille rikotuille ja säretyille, jotka tuntee sydämessä, että ne ei ole mitään. Ja vaikka meistä tuntuu siltä, että me ei olla mitään, mutta Jumala meissä on silloin vahva. Kun meistä tuntuu, että meistä ei ole mitään, Jumala on silloin meissä vahva. Amen.